Hyvä esityshän tää oli, että me vedettiin kuitenkin 0 erää sparriin. Tulitko 0 sparria? Tuli. Miksi näin? No mistä mä olisin tuolla sparrilla? Siis kyllä nyt toi Mä en kyllä haluaisi henkilökohtaisesti olla missään tekemisissä sun illan kanssa, mutta jos ei mitään muuta vaihtoehtoa, niin mä tuun sit sun iltaan. Morjesta Jere, mä otan tän sun haasteen vastaan. Tässä oli aika pahoja velkaongelmiakin jo välissä, että oliko jopa helpotus jäädä kiinni? No, aika hullu kysymys sinänsä, mutta Ja sit hän ihan pokkana aattelee myydä tyttöystävänsä auton, hienon Range Roverin, niin kuin velan pantiksi, just, että hän ei itse pysty niitä maksaa, mikä on jo aika semmoista alhasta. Kyllä täytyy sanoa, että ihmetyttää tämmöiset niinku herra Immu tekee siitä jonkun oman podcastin ja näin ja huutelee siellä, että mulla olisi löytynyt kilo pepsiä. Eli kokainia pakastimesta, mikä on taas jo ihan eri luokan juttuja. No sitten hän pakoilee näitä velkoja ja toiset sanoo, että hei, me tullaan sit sun kotiin. Ja jotain kuulut omilta vanhoilta poliisia vanhalta alamaailman yhteyksiltä. Mikä tää tämmönen ukko on, ketä huutelee tämmöisiä asioita? Toi on hyvä, Jeren tarina on niinku monella tapaa hyvä esimerkki siitä, niinku, miten on huumeilla saa oman sekä läheisten elämän ihan päin helvettiin. Sä oot jauhannut musta niin paljon paskaa, kyllähän sä oot jauhannut kaikista niin paljon paskaa. Mutta nyt saatat sinne kaverin ilmeisesti, eli Karalahden, jolla on keskeneräinen tuomio. Se on julkisesti kertonut olevansa velkaa somalialaisille huumekauppiaille, eli onko tämä nyt oikeasti todellista, että Sanoma Oy ja Nelonen maksaa huumevelkoja Matsin kautta? Mun mielestä tässä olisi semmonen matsi, mikä kiinnostaisi varmasti koko Suomea. Ja muutenkin, niin 250 äijää löisi jommalta kummalta lähtee taju ihan varmasti. Niin mitä kuiskaat? Sen lisäksi mä tiedän, että jos Karalahti sinne tulee, se ei tule päivääkään reenaan siihen matsiin. Hyvä esityshän tää oli, että me vedettiin kuitenkin 0 erää sparriin. Se vetää joka aamu lusikallisen amfetamiinia, ottaa massit ja makselee huumevelat. Sä odotat paraikaa käräjäoikeudelta ratkaisua. Syyttäjä vaatii 3 vuoden vankeustuomiota. Millä mielin? On aika monen taakka ollut tässä harteilla. Näissä illoissa ei pyöri mitkään pakkomunamiehet tai jotkut seksimiehet tai ei lähetä törkeästä huumausaineesta kaappiin tai tulla näihin presseihin jotkut jengitunnukset päällä ihan säädöissä. Ottelijoilta vaaditaan nuhteettomuutta ja jos ei ne ehdot täyty, niin on auttamatta veke tästä organisaatiosta, vaikka se mua kuinka paljon harmittaa. Sä sanoit tosiaan tapahtuman julkistamistilaisuudessa, että teidän illoissa ei seksuaalituomioita saaneita ottele ja muutenkin, että tuomiot pitää olla kärsittynä. En päätä näitä asioita ihan täysin yksin ja sen takia joudun tehdä kompromisseja. Mutta seksuaalirikolliset ei käy, mutta että sitten jos on murhasta tuomittu, niin se on ok. Joo, kyllä. Miksi? Se on ihan oikeastaan mun semmoinen oma koodisto. Time to play the game.